No, kyllähän joukkue on hivenen jännittynyt. Viikonloppuna pelattiin muutama hyvä arkkapeli, mutta kyllä sen aistii naisista, että jotain merkittävää on tulossa. Itellä nyt ei ole ihan vielä kauheasti herännyt tuntoja, että korkeintaan sitä, että pääsee palaan taas Kaukajärvelle ja yleensä live-lentopallon pariin. No joo, taisi olla vuosi 1995, kun Jyry vielä naisten ykkössarjassa pelasi ja säilyttivät myöskin sarjapaikkansa, mutta joutuvat sitten seuraavalle kaudelle luopuu joukkueen kasaamisongelmien vuoksi. Mutta onhan siitä jo 26 vuotta sitten vissiin aikaa. Aika jo palata. No, Iskullahan on aika huikea nippu tähän sarjatasoon kasassa, että siellä on erittäin kokeneet laiturit, hyvä hakkuri, kaksi laadukasta passaria, että keskiosasto nyt on se ainoa kysymysmerkki, että siinä ehkä antavat sitten vähän tasotusta muille kärkijoukkueille. Ja myöskin libero on kokenutta kaartia, että tässä kohtaa on helppo veikata Isku kyllä sinne kärkikahinoihin, että kolmen nipussa ihan varmasti. No, meillä on hyvä ja toimiva pelikirja, jos me saadaan se nuori nälkäinen joukkue. Meidän ongelma tulee varmaan olemaan se, että jännitys voidaan saa varsinkin alkupään peleissä olla aika kova ja se pelitasoheittely ottelun sisällä on se meidän suuri haaste. Nämä harjoituspelit on myöskin sen näyttänyt ja siitä tietysti viime syksynä saatiin niitä viisiä pelejä, iso nippu. Mutta että on myöskin sitten onnistumisia tiukoissa paikoissa, että on niitä viimeisiä pallojakin sieltä voitettu ja tehty hyviä nousuja, että mielenkiinnolla. No, meillä on aika nuori, mutta kuitenkin ikänsä nähden fyysiset laitapelaajat. Aika korkealta tullaan hyökkäämään laidasta. Mutta kyllä niin kuin Saaren Annika on aika huikeassa kunnossa. Hyvät passarit, varmasti pystytään pelaamaan nopeita peliä. Siinä ne tärkeimmät tietty, niin kun haluan, että yleisö seuraa tätä meidän nuorisokaartia, että vuoden taustan Veera Franken Tessa niin tekee kyllä hienoa tulosta sitten laitureina.